kunto on ihan hyvä, että leuat meni tossa vähän huonoa jamaan syksyllä ja laitettiin vähän titaanilla kiinni toisiinsa ja nyt alkaa ole ihan hyvä. Totta kai treenaamalla, että eihän siihen oikein muu auta ja sitten pääkoppa tietenkin täytyy olla sen verran kylmänä, ettei havereita satu ja hyvää tuuria tietenkin. Tässä tuli edeltävä kausi ajettua isolla nelipuolikkaalla sekä 400 ja 3,5 nelarilla, niin sitten oli niin halua kokeilla niin kaksitahtista isoa pyörää ja sitten siihen tuli tilaisuus. Tuntui sitten koeajossa hyvältä peliltä, niin sitten päätin valita sitä pyörän ensi kaudelle. Kyllähän sitä niin hyvältä tuntuu, että niin kun nelipuolikkaaseen vertaa, niin oli sen verran kumminkin kevyempiä, oli sitten ketterämpiä ja kumminkin taas sitä voimaa, niin kumminkin löytyi sieltäkin moottorista, vaikka niin tahtimäärä ei ollut se 4 tahtia. Kotikulmiltaan kulkenut tuo Päitsipätkä aina ja sitten siinä tullut seiroiltua jo pienestä asti ja sitten siinä tuli mutta joskus ihan pienen pyörä ja siinä käy koittamassa sitä. Ja sitten tuli koettua vähän cross-countrya 80 aluksi ja kun 09 vuonna ollut ensimmäinen kilpailu Himoksessa. Sitten kun kävälikortin 16-vuotiaana sain, niin sitten oli Orimattilassa toukokuussa jo ensimmäinen endurokilpailu. Siitä se sitten on lähtenyt. Tässä on tosiaan monta vuotta ajettu pikkunelarilla ja myöskin KTM:llä. Oikeastaan alkuperäinen idea, mistä tämä koko kolmepuolikas ja Husabergin homma lähti, niin oli siitä, että lähdettiin miettimään, että mistä me saataisiin lisää näkyvyyttä Husabergille myös kotimaassa kilpailutoiminnassa ja perustettiin tiimi, mitä selvästi merkki tarvitsi ja sitä kautta sitten niin yhtäkkiä huomasin, että siellähän olisi Hurrin Kimmun mentävä reikä kyseisessä tiimissä ja tässä tilanteessa ollaan nyt. Nyt on niin nuori porukka kasassa ja tarkoitus olisi varmaan viedä tätä sillä lailla eteenpäin, että saadaan kehitettyä näistä nuorista kavereista niin kova yhtenäinen ryhmä ja nyt tässä ei valitettavasti ole tässä ryhmässä niin niille vanhoille jarruille tilaa, että katsotaan miten tää lähtee. Uskon, että tää on hyvä kokoonpano.